Halva, tervetuloa Nokialle ja vieraaksi paratiisiin. Kiitoksia. Sopiiko, että rupatellaan hetki? Kyllä sopii. No niin. Sä oot tehnyt monipuolisesti töitä laulajana. Koulutukselta sä oot oopperalaulaja. Joo. Ja niin edelleen. Mitä arkeen kuuluu tällä hetkellä? Oi että, siihen kuuluu vaikka mitä. Siihen kuuluu tietysti paitsi oma arki, myös kahden teini-ikäisen lapsen arki ja aviomiehen arki ja koiran arki ja monta arkea. Omaan, ihan siihen itse omaan arkeen kuuluu opiskelua. Sitä kun on tämän verran tyhmä, niin pitää vielä tässäkin iässä käydä koulua. Toisaalta myös tiedonjanonen. Niin. Opiskelua Tampereen yliopistossa ihan loppusuoralla ja sitten ohjaustöiden valmistelua ja tähän vuoden aikana näitä joulukonsertteja ja muiden vuoden aikojen aikana sitten muita konsertteja. Paljon puuhaa, mutta se on oikein mukavaa. Mä olen oikein kiitollinen, että tekemistä on. Eli onko niin, että opiskelu liittyy myöskin tähän teatterimaailmaan? Kyllä vaan. Teatterin ja draaman tutkimuksesta valmistun filosofian maisteriksi. Lähestulkoon tuolta pikaa. Okay. On se tosin kyllä kestänytkin, että ei se ihan pikaprosessi ollut, mutta nyt ollaan ihan siellä. Sanotaanko, että valo häämyttää jo tunnelin päässä. Hienoa. Eli ilmeisesti teet edelleen intohimolla töitä teatterin parissa. Kyllä, ehdottomasti. Mutta mulla on ollut siis vuosikymmeniä jo haaveena päästä ohjaamaan. Ja nyt mä oon vihdoin siihen päässyt ja sitten ajattelin, että en mä vaan niin kuin siihen ryhdy, mä haluan myös opiskella sen homman ja niin olen sen sitten opiskellut. Tuossa teatterikoulussakin vierähti jonkun aikaa ja yliopistossa sitten tämmöistä teoreettista pohjaa ja työtä, ohjaajan työtä jo siinä rinnalla, että tässä iässä niin oikein mielelläni astun sinne, niin kuin sinne kulissin tuolle puolen katsomoon ja ohjaamaan ja tekemään niin kuin älyllisesti haastavampaa työtä teatterin parissa. Niin, no sä oot ollut sen katsomon toisellakin puolella. Joo. Ihan tällään niin kuin sähköisestikin, jos näin voi sanoa, telkkariruudussa hyvinkin paljon. Kyllä. Aikanaan Metsoloissa, Ihmeiden tekijöissä, kyllä. Blondi tuli taloon muun muassa. Muutama. 20 vuotta sitten, näistä on näin kauan aikaa. Niin. Onko sillä saralla tulossa vielä jotakin uutta? Enpä kyllä oikein usko. Niin. Ei ole. Siis, mä luulen, että mä sain sitä, niin minä kuin varmasti myös katsojat minusta, niin täyslaidallisen, että tietenkin hirveän harvinainen tuuri sattua kolmeen peräkkäiseen menestyssarjaan. Ihan ja osittain päällekkäinkin. Että se, niin kivaa kuin se olikin, niin sitä tuli, sanotaanko, nautittua ihan riittävästi, että kiintiö tuli täyteen. Eikä millään pahalla, se vaan niin kuin, se oli sitä aikaa ja nyt tehdään jotain. Ei ollut mitään isompaa vetoa kyllä suoraan sanottuna. Silloin varmaan se julkisuuskin oli vielä vähän erinäköistä ja eri muotoista. Oli joo. Minkälaisilla fiiliksillä muistelet niitä aikoja nyt? Ihan hyvällä siis, todella hyvällä. Siihen liittyy, mä tietysti katson sitä vähän eri näkökulmasta, kun mä katson sitä sen työn tekemisen kautta. Ja näissä edellä mainituissa sarjoissa, niin kuin tietysti muissakin TV-töissä, niin kuin teatteritöissäkin, mitä olen tehnyt, niin mulla on aina ollut siis mieletön tuuri, että mä oon sattunut todella ihaniin työryhmiin. Että se työn tekeminen ja nauhoitukset ja kaikki sellaiset ne porukat, missä sitä on tehty, on ollut todella mukavia. Että ne muistot liittyy niin kuin lähinnä siihen. Siihen prosessiin, ei niinkään sitten niihin jälkimaininkeihin, jotka sitten taas oli, joista mä en niin kauheasti piitannut. Jos sä vertaat näyttelemistä TV-sarjassa, näyttelemistä estraadilla, mikä voi olla ehkä se konkreettisin tai isommat erot? No iso ero on tietysti se, että se katsoja ei ole siinä välittömästi läsnä, että puuttuu se, mikä musta teatterin ydin ja teatterin lumo, se välitön vuorovaikutus katsojan kanssa, ja TV-sähän sitä ei ole. Mä oon joskus sanonut, että musta ne on eroa niin paljon toisistaan, tästä nimenomaisesta syystä ja vähän tekniikaltaakin tietysti, että ne vois melkein puhua kahdesta eri ammatista. Melkein, mutta ei tietysti ihan. Että kyllä ne aika erilaisia on ja sitten on hirveän vaikea oikeastaan sanoa, että kumpi, koska TV-työssä on taas omat mukavat puolensa ja siinä on jotakin hauskaa ja kiehtovaa ja tietenkin armeliasti saa auttaa uusiksi, jos jotain menee pieleen, mitä teatterissa ei tehdä, että sitten pitää selvitä jotenkin muuten, mutta että siellä on niin omat mukavat puolensa, mutta kyllä mä sitten kuitenkin, jos olisi pakko valita, niin teatteri on se rakkaampi nimenomaan tämän yleisösuhteen takia. Minua kiinnostaa yksi asia, mikä on pakko kysyä tässä verrattuna siis tähän telkkarin näyttelemiseen ja teatterissa näyttelemiseen. Onko se niin, että kun tehdään tuommoista, sanotaan että vaikka tällä hetkellä Salkkarit-sarjaa, se on tehty vuositolkulla, onko se niin, että sen näyttelijän ei välttämättä tarvitse olla siinä koko tarinassa, tarinan kulussa niin syvästi mukana, kun tehdään tavallaan kohtaus kohtaukselta, kun taas sitten teatterikappale on yleensä yksi kokonaisuus, jossa pitää varmaankin hyvinkin tuntea se kokonaisuus, että osaa antaa siihen sen oman panoksensa. Joo, no siis siinä on kanssa yksi kohta, missä ne
tavallaan eroa toisistaan, koska et sä voi olla niinku 15 vuotta virittäytyneenä koko ajan niin. johonkin. Ja tällä tavalla, että se, niinku, se menee niinku semmoisena sykäyksinä enemmän toi TV-työ ja teatterissa. Se on sitten se illan esitys tai harjoitusprosessi tai mitä nyt näet, niin eroa hirveästi niinku myöskin tuommoiselta biorytmiikaltaan toisistaan. Mä en ole 20 vuoteen tehnyt TV-työtä. Mä en tiedä, onko se jotenkin ratkaisevasti nykyään muuttunut ja minkälainen tahti niillä mahtaa olla ja miten nykytekniikka, mehän tehtiin suunnilleen hyvä, ettei filmille poltettu vielä siihen aikaan, niin se voi olla, että se on jollakin tavalla erilaistakin nykyään, mutta enkä tiedä yhtään, minkälaisella tahdilla ne kuvaa. Mutta kyllä mä sanon, että tämä perustavaa laatua oleva ero siinä on, että edelleen liittyen itse asiassa siihen katsojan välittömään läsnäoloon. Pari sanaa laulamisesta. Sä oot tullut tänne tänään konsertoimaan Markkolan Tomin kanssa. Muutaman tunnin päästä alkaa hieno konsertti, tiedän sen jo etukäteen. Millä tavalla oopperalaulaja huolehtii laulukunnostaan ja äänestään tässä konserttien välillä? Ei ainakaan sillä tavalla kuin minä. Mä en tee mitään ihan hullua. Kyllä mulla kaulaliina on kaulassa ja pipu ja hanskat tuolla ulkona kylmässä. Ja juon vettä, että pysyy, niin kosteuttaminen on kauhean tärkeää. Näin talvella, kun on lämmitykset päällä, niin tuppaa kaikki huomaa, että huulet rohtuu ja vähän tällaista. Siinä on mun äänehuolto. Ei se, mä en sen kummemmin. Mä jotenkin ajattelin, että mä en rupea neurotisoimaan koko asiaa. Et niin kauan kun multa tulee puhetta, niin kyllä mut tulee lauluakin. Sitten on eri asia, jos tulee, että on sairastunut tai jotain. Sitten pitää ruveta ihan oikeasti miettimään, että mitä tehdään, mutta näin normaalioloissa, niin ei se nyt niin kauhean mystistä ole, että järkipäässä vaan. Laulutöitä ilmeisesti on paljon. Kyllä, sitä ihan riittävästi, ja varsinkin tämmöisenä sesonkeina, että tämä jouluhan tuppaa olemaan tämmöistä kulta-aikaa tietysti sitten. Ja mä tykkään, joulukonsertit on mulle aina ollut kaikkein rakkaimpia, kun se taas siellä on se rakas katsoja, ja jotenkin siis joulukonsertteihin ihmiset tulee tietyllä tavalla virittäytyneinä. No se on totta. Niin jo semmonen, ja siellä on jotenkin se joulu, semmonen juhlafiilis ja semmonen. Musta se on aina ihan mahtavaa, mä tykkään ihan hirveästi tehdä niin. Kyllä. Kyllähän moni sanoo, että se joulu alkaa joko sitten joululaulu keikassa tai sitten katsomalla jonkun joulukonsertin, kuuntelemalla jonkun joulukonsertin. Joo, no toivottavasti niin on, koska kyllä se myös esiintyjälle, niin tietysti niitä on monta niitä alkuja tässä joululla, mutta se on aina niin musta jotenkin yhtä ihanaa se joulukonserttien laulaminen. Joo. Palataan Nokialle hetkeksi. Joo. Sä oot syntynyt Hyvinkäällä, mutta käynyt koulussa täällä, eli tullut ekalle luokalle Nokialle kouluun. Kyllä. Minkälaisia muistoja Nokiasta? Mä muistan eräänkin Pasi Heinonen, naapurin pienen pojan, joka näyttää yhä ihan samalta kuin silloin. Oho. Ja siis oikein mukavia muistoja. Mulla on se vaan, että mulla ei ole mitään niin kuin sukulaisuussuhteita tänne. Mun vanhemmat tuli tänne vaan töihin ja mä kävin täällä koulun ja sitten me muutettiin veksi. Ja muutama vuosi meni niin, että mun kaikki ystävätkin oli lähteneet täältä pois. Nyt on yhdet hyvät ystävät, on paluumuuttajat, että he ovat täällä. Ja se on itse asiassa mun ainoa niin kuin semmoinen nykyside Nokiaan enää. Okay. Että mulla ei ole sillä tavalla tänne mitään sukujuuria eikä mitään tällaista, mutta että ne muistot sieltä kouluajalta ja lapsuudesta on kauhean mukavia. Tuleeko jotakin semmoisia henkilöitä, opettajia tai jotakin muita mieleen, kun vähän aika kelaat Nokian aikoja? Siis kyllä, muistan meillä oli legendaarinen maantiedon ja biologian opettaja Reino Tanskanen Emäkosken yläasteella. Häntä sanottiin Killiksi. Jostakin syystä en tiedä, hän oli hyvin semmoinen jämtti ja tarkka ja ankara, oikein kunnon, mutta hyvä opettaja. Mä muistan monia asioita, mitä hän on opettanut, päinvastoin kuin monien muiden opettajia, jotka hekin varmasti ovat olleet hyviä, mutta ei niin suuria persoonallisuuksia. Niin hänen opeistaan jäi paljon mieleen. Että hän jotenkin, kai me pelättiin häntä niin paljon, että tuli sitten jotenkin niin kuin skarpattua ja kuunneltua. Että hän oli jämäkkä, niin hän oli vähän niin kuin, että siellä oli kyllä hiljaista niillä tunteilla, vaikka me muut oltiin aika villejä. No hei, sulla on perspektiiviä vähän enemmän kuin meillä, jotka on täällä niin kuin jalat junttaantuneena Nokian maaperään, eikä ole täältä päästy mihinkään pois. Jos sä nyt kertoisit vaikka helsinkiläiselle ystävälle, joka on ikinä käynyt Nokialla, että minkälainen paikka Nokia on ja mitä siellä kannattaa tehdä, miten se on hyvää, mitä sä sanoisit? No nyt mun täytyy tässä kohtaa jäävätä itse, koska mä oon ollut täältä niin pitkään pois, että mä oon itsekin täällä ihan turistina. Siis esimerkiksi tämä alue, missä me nyt ollaan, tämä Edeni ja tämä Viholan alue, jossa mun koti oli. Niin eihän mä osais enää mennä sinne, kun tää oli pelkkää peltoa ja sitten muutama uudistötterörakennus, jotka nyt on tietysti ihan ikuisuuden vanhoja tuolla jossain seassa. Niin tää on muuttunut ihan valtavasti.
Että mä oon aina ihan suu auki ne harvat kerrat, kun mä täällä käyn, niin että siis et eihän tää ole sama paikka enää ollenkaan. Et mä en osaisi enää kertoa tästä mitään, koska tää on niin erilainen. Näinkään ei ole jouduttu teitä paluumuuttajia tänne lisää haalimaan, koska vetovoima on ollut muutenkin, mutta ehkä niin. Sekin hetki vielä tulee. Joo. Anu, mennään kohti joulua. Minkälainen on sun ihanne joulu? Se on rauhallinen joulu perheen kanssa. Onko sellainen tulossa? On. Kiva kuulla, kiva, että pääsit vieraaksi. Toivotan sulle hyvää joulua ja kaikkea hyvää sulle opinnoille, teatteriin ja perheille alkavalle uudelle vuodelle. Kiitos samoin. Kiitos.